Okei, sukelletaanpa uskomattomaan tarinaan siitä, miten moderni tiede onnistui murtamaan erään vitamiinin salaisuuden. Ajattele, jos yksi ainoa ainesosa voisi ihan oikeasti korjata auringon aiheuttamia vaurioita sun ihossa. Tänään selvitetään, miten se on mahdollista. Me seurataan tässä vähän kuin klassista sankaritarinaa. Ensin tavataan meidän sankariainesosa, jolla on yksi iso ongelma. Sitten nähdään se nerokas ratkaisu, joka muuttaa kaiken. Sen jälkeen katsotaan tietenkin todisteet ja lopuksi pohditaan, mitä tämä kaikki tarkoittaa ihonhoidon tulevaisuudelle. Siis mietit tätä hetki. Vitamiini, joka korjaa vaurioita ihan DNA-tasolla asti. Kuulostaa ihan sifiltä, eikö? Mutta juttu on se, että yhdellä vitamiinilla on aina ollut tämä potentiaali. Ongelma vaan oli, että siihen päästy käsiksi. No niin, aloitetaan alusta. Tavataan meidän sankariainesosa, jonka tarina on, vähän traaginen sekoitus uskomattomanta lupausta ja suurta turhautumista. Puhutaan siis foolihaposta eli B9-vitamiinista. Se on meille elintärkeää. Ja paperilla se on aivan täydellinen anti-age-ainesosa. Se auttaa korjaamaan DNA-vaurioita ja pistää vauhtia kollageenin tuotantoon. Eli käytännössä se lupaa kiinteämpää ja sileämpää ihoa. Mutta, ja tässä on se iso mutta, vaikka foolihapolla on mieletön potentiaali, se on ollut vuosikymmeniä kosmetiikkakemistien pahin painainen. Se hajoaa todella helposti, se ei liukene kunnolla seerumeihin ja mikä pahinta, sen molekyyli on aivan liian suuri imeytyäkseen ihoon, eli kaikki se teho on jäänyt sinne purkkiin. Okei, seuraavaksi ratkaisu. Ja se tulee, uskokaa tai älkää, tuhansia vuosia vanhasta teknologiasta, jonka moderni bioteknologia on virittänyt ihan uudelle tasolle. Kyse ei siis ole siitä, että aineksesta vaan otetaan jotain talteen. Kyse on biokonversiosta. Ajattele, että otat jo valmiiksi hyvän ainesosan ja annat sille supervoimat. Muutat sen perusteellisesti joksikin aivan uudeksi ja paljon tehokkaammaksi. Ja tämä patentoitu prosessi näyttää, miten homma toimii. Tutkijat käyttää tiettyjä bakteereja ikään kuin pieninä biologisina tehtaina. Ne syövät foolihappoa ja villisoijaa ja lopputuloksena syntyy jotain täysin uutta. Vakaa ja vesiliukoinen biopolymeeri nimeltä B9-vitapol. Ja mikä tärkeintä, se on muodossa, jonka iho voi oikeasti käyttää hyödyksi. Ja tässä se nähdään ihan mustaa valkoisella. Vasemmalla on se vanha tuttu foolihappo, epävakaa, liukenematon, huonosti imeytyvä. Oikealla on sitten uusi fermentoitu B9-vitapol, poikkeuksellisen vakaa, liukenee täydellisesti ja imeytyy ihoon nopeasti ja tehokkaasti. Ihan jokainen alkuperäinen ongelma on siis ratkaistu. Paperilla kaikki näyttää siis loistavalta, mutta toimiiko te oikeasti? No, siirrytäänpä katsomaan, mitä kovat faktat laboratoriosta kertovat. Testatakseen sen todellista voimaa tutkijat asettivat sen vastakkain alan niin sanotun kultaisen standardin kanssa, eli ihmisperäisen istukkautteen kanssa. Ja ne tulokset olivat suoraan sanottuna häkellyttäviä. B9-vitapoli oli siis jopa 40% tehokkaampi herättelemään ihon fibroblastisoluja kuin kontrolli, ja se pesi mennen tullen myös sen istukkaluuteen. Ja miksi tällä on väliä? No, koska juuri nämä fibroblastit ovat niitä sun ihon omia kollageenitehtaita. Eikä siinä vielä kaikki. Laboratoriotestit osoittivat myös, että B9-vitapol antoi ihosoluille suoran käskyn, hei, alkakaa rakentaa uutta nuorekasta kollageenia. Ja heti. Mitä enemmän ainetta käytettiin, sitä enemmän kollageenia syntyi. Labratulokset on tietenkin yksi juttu, mutta nyt tulee se lopullinen testi. Se kaikkein tärkein kysymys, mitä tapahtuu ihan oikealla ihmisiholla? Kliinisessä tutkimuksessa, johon osallistui noin 45-vuotiaita naisia, tuloksia mitattiin 3D-ihoskannerilla, eli ei mitään arvailua. Ja jo 2 viikossa silmäkulmien ryppyjen syvyys väheni keskimäärin 13%. 2 viikkoa! Ja kun mentiin 4 viikkoon, luku nousi jo 16%. Ja siinä sivussa myös ihon yleinen kimmoisuus parani huomattavasti. Nämä ovat todella vakuuttavia tuloksia. No niin, ja sitten viimeiseen osioon. Kuten nyt varmaan huomataan, tässä ei ole kyse enää vain yhdestä hienosta ainesosasta. Tämä edustaa jotain paljon suurempaa muutosta koko ihonhoitoalalla. Ja hei, tämä ei ole mikään pienen piirin salaisuus. Tämä on se moottori joidenkin maailman arvostettuimpien ja kliinisesti tehokkaimpien brändien takana. Tämä on juuri sitä tiedettä, mistä sä maksat, kun ostat näitä huippuluokan tuotteita. Ja tässä tulee ehkä se kaikkein paras juttu, vihreä tiede. Saat siis parempia kliinisiä tuloksia, mutta teet sen eettisesti ja kestävästi.
Tämä on 100% vegaaninen, toisin kuin monet eläinperäiset vaihtoehdot, ja se kasvatetaan bioreaktoreissa, mikä säästää vettä ja maata. Ja vielä yksi juttu. Tämä ainesosa on myös voimakas postbiotti. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että se ei ainoastaan korjaa ihoa, vaan se myös ruokkii ja tasapainottaa ihosi omaa hyvää bakteerikantaa, eli sitä sun luonnollista suojakilpeä. Ja terve ekosysteemi tarkoittaa terveempää ihoa. Tämä jättääkin meidät pohtimaan, kasvatetaanko kauneuden tulevaisuus laboratoriossa. Tällaiset innovaatiot ainakin vihjaavat, että se kaikkein tehokkain, eettisin ja kestävin ihonhoito ei välttämättä tulekaan enää pellolta, vaan bioreaktorista. Siinä yhdistyy luonnon älykkyys ja ihmisen nerokkuus.